Juu, aamuisia tunnelmia, no aamuja, aamu. No on tainnut aamua. Oli 7 ja... Joo. Oli tässä tämmöten HD-kameran taas esiin ja... Slimmiin ja... 5.0 megapikseli, että varmaan ottaa valokuvia vittuun hyvin. Kato mikä linssi. Linssilude. Nyt mä löysin sen laturin, mikä on ollut perkeleen pitkään hukassa. Ja pistin heti latauksia, ettei tapeta. On se hyvä vaikka valokuvaa kamerana menee, jos ei muuta. No, noita on noita lahjoitus muistikortteja tullut tohon noin, niin täytyy testata niitä. Ja täytyy myös googlettaa, että onko näissä joku oma softa. Nykii. Oi herra, kerro mikä tässä on. Nykii. Tästäkin on tehty video, mutta tehdään nyt taas lisää. Mikä on? Nykii. Oo. Tänne myös käy tavalliset kolmenaan paristokin. Paristo. Jätemotteita. Niin mä oon tässä tulkinut tätä sisuskalua. Ja semmoitteita. Tuosta voisi napata ton viivakoodi. Mutta. Mulla on tulossa yksi jopi tolle kameralle taas. Ja Nortoni pelaa. Ja johto puuttuu. Kräppärin mä tohon aseisiin jo. Puuttuu taas se 4-pulkin johto. Tuossa toi kaappaaja. Stereo muuttu monoksi. Toimii paljon paremmin. Kyseessähän nyt on monokamera. Analoginen kamera. Niin on tehty muutama video, niin täytyisi tehdä lisää puuttuvia hommia. Mut johdon mä varmaan se on hakee päivimmällä paikasta X. Mulla täällä on 2 niitä, mutta koitapahan nyt etsiä. Joo. Ja onhan täällä tota noin taas näitä kameroita tosi kuppaisessa kunnossa, mut löydetty. Pitäis vähän putsata. Näin joskus maksoi kuule perkele paljon. Tien vaikka toimiskin. Näitä hävitetään sen takia niitä vanhoja analogisia kameroita, kun akut kuolee, niin ei osata tilata tuota uutonetista lisää. Joo. Onkohan tässä semmonen yksi johto? Täytyy testata. Mulla on ei ole tohon akkua, mutta kyllä se menee virta lähteä, että pääsee testailemaan, että muistaisi vielä mitä käyttää. Tää näyttää nyt kyllä semmoitteelta, että mä en tiedä mistä tää on tullut, mutta jos on lahjoitus, niin kiitoksia. Sitten näitä on mulla 3 johtoa. Joo, näitähän on. Joo. Ja. Mistä niin meni? Kuva oli keltaiseen. Mut se ääni meni vaan yhteen. Se oli jompikumpi. Tulee mono ääni, mutta... Ääni kuin ääni. Näin. Sitten tietenkin toi USB tonne... koneen perseeseen. Juu, tämähän menee näin helvetin hienosti. Katsotaan mitä tästä tulee. Noin.
Missä tää taas on kiinni? Täällä tää helvetin johtaja menee. Akku muuten latautuu. Piuha kameraa. Vittu, näin kato kameramiehiä. Ettei vaan oo semmonen linssilude. Noin, kytketty. Vähän niinku tää... Mikäs tää oli tää Terminaattori 3? Kyllä on vittu, virus tulee. Kaataa koko internetin verkon. Ilmeisesti tässä tulee varmaan samalla lailla käymään. Löysi laitteen. Sitten se verkinen virtajohto. Ei kun se laturi. Johto. Täältä näin. Mikä siellä lapsahti? Ihan kuin olisi kovalevy sammunut. Tänne perseeseen. Tuonne noin. Kiinni jo. Kamera alkais toimii, jumalauta. Kauhee tykkimeininki. Oikein niinku meininkiä. Ja missäs mulla se kasetti oli? No en mä nyt tuota laita. Mut joo. Laitetaan tämmönen, kun tässä ei lue mitään. Perikäkku ei lue. No oli se kuin nakotelossa. Hienoa tekniikkaa. Sony is online, vittu. Siitä lähdetään jauhaan video YouTubeen. Nääs. Hanemanille terveisiä. Joo, Sony. Pyörii! Noniin! Kräppäri asennettu onnistuneesti. Piti vaan toi yksi johto vaihtaa. Mut ääni kuuluu nyt. Valot palaa. Loistaa. Onpas tuttu näkymä. Oi vittu jätkät. Jaha. Ilon paljon. Pimeä. Tekniikkaa, saatana! Kukohan tää nyt se asennus on? Tai toi niinku... Toi... Editointiohjelma, serien numeri nyt puuttuu. Sitten tässä koitetaan nyt etsiä. Ei, nyt ei löydy kyllä, saatana. Tuli vähän karkeeta raihtaa, ettei tullu niin hyvän näköistä. Vähän mennyt hukannut. Sekin makso 48 euroa. No mä nyt sitten nostinko. No, katsotaan ihmetellään. Pitääkö tääkin nyt sitten ruveta räkkäämään sitten? Helvetti. Aitoja ohjelmia. Löytyyhän se seriaali ja nyt mennään eteenpäin. Tää on vitu hyvä, kun tää on. Suomi. Suomi. NTSF on oikea valinta.
No, se menee sinne niin. Ja katsotaan vasentelua ja testailua. Ei muista siinä, mutta muutama jokunen vuosi taas, kun näitä on testailtu. Testaillaan taas. Jospa se on me. Se koronavideo viimeinenkin tehtyä. Isä kiertää ja piertää keltainen korolla. Ja Merjalle terveisiä.